Pitää saada vähän video nyt. Kerran 16-viikkonen. Elikkäs se on silloin, mitä se tekee kuukaudessa. 4. Jaha. Marley. Hasse koira. Onko? Hän just riahus. Meidän koira. Niin. Onko kiva? Marley! Joo. Oi, kyllä hän nauttii. Nauttii pieni Auko. Joo. Hieno poika. Onko vähän hauska? Joo. Onko vähän hauska? Niin. Toi rehukin tossa. Hittiläinen. Toi rehukin tossa. Joo. Ihas. Niin. Lehmä. Meillä onkin lehmä eikä koira. Nyt. Marley, tuus tänne. Marley! Tänne tuli. Joo.